No niin, nyt on tämmönen. Tää on siis kiiltopaju. Ja kiiltopajun elinympäristö on yleensä kostea ojien vieressä tai rannoilla. Ja kiiltopajuilla ja koivuilla on aika samanlaiset elinympäristöt. Joten ne elää tosi, koivutkin elää aika kosteessa samalla tavalla kuin kiiltopaju näkyy tuolla. Tämmöstä koivua. Näin, tämmönen hieno elinympäristö. Nyt me kävellään tänne paikkaan. Täällä vähän on noita valkoisia kukkiakin, mutta ne ei nyt liity tähän. Älkää tönikö. Näin. Ja siinä on kiiltopaju. Ja kaikessa komeudessaan. Niin. Ja kiiltopajun lehdet on ehkä... Kiiltopajun lehdet on tämmösiä aika, no ehkä 3 sentin pituisia. Ja ne on tommosia vähän niinku vesipisaran muotoisia. Ja zooma tähän. Oho. Älä noin, ei noin. Näin. Toi on tommonen kukka, joka sitten, siitä tulee kesällä sitten, se rupeaa kukkimaan. Ja siitä tulee hieno kukka. Ja tämmönen on siis kiiltopaju. Ja mennään tänne juurien läheisyyteen. Se alkaa aika paksusti tuolta maasta tulemaan. Tommoset. Sitten se tulee ylöspäin. Sitten se vähän ohenee. Ja tää kiiltopaju näyttää vähän puskalta, mutta se on semmonen puu, josta lähtee maasta niistä juurista vähän niinku erilaisia minipuita. Ja ne juuret on tommoset aika vetreät. Mutta joo, kiiltopaju on siis itse tämmönen, vaikkei se kauheen kiillä, mutta tehden toiset puolet kiitävät täydellisesti. Katsotaanpas niitä vielä. Missä kohdassa? Tommoset. Ne kiiltää vähäsen tosta noin. Mut silleen, et ei ne kauhean kieltävät, mutta siitä se on saanut nimensä. Tämmönen on kiiltopaju.